HPK on yksi ensi kauden vaikeimmin arvioitavista ja ennustettavista joukkueista. HPK:n kohdalla tärkein kysymys ensi kaudelle on se, että oliko tämän kevään nousu vaan satunnainen yhdistelmä onnistunutta ottelusarjaa, kuumaa maalivahtia ja yhden ketjun huippuvirettä, vai pystyykö joukkue rakentamaan tästä vielä jotain suurempaa? Palataan ekana nopeasti edelliskauteen, kun HPK oli runkosarjan 10. ja Mikko Manner palkattiin päävalmentajaksi jo syyskuussa heikon alun jälkeen. Tämä vakautti kautta huomattavasti ja pudotuspelipaikka saavutettiin, mutta Ässät voitti ekalla kierroksella suoraan 3 ottelussa. Lähtökohta seuraavaan kauteen oli se, että HPK pysyi pudotuspeliviivan tuntumassa, mutta sen pelillinen pohja ei vielä kestänyt kovempaa vastusta. Viime kaudella sarjasijoitus heikkeni, kun HPK jäi 12. ja pelkkää sarjataulukkoa katsomalla kehitystä olisi aika vaikea löytää. Rehellisesti sanottuna runkosarja oli HPK:lta heikko. Joukkueen viimeistely ei ollut riittävän tehokasta ja ylivoima jäi liigan toiseksi heikoimmaksi. Erikoistilanteet oli muutenkin kokonaisuutena HPK:n heikkous, joka muutti tasaisia otteluita tappioiksi. Myös kauden rytmi oli todella ailahteleva. Alkukausi oli todella vaikea, varsinkin joulukuussa, kun HPK hävisi 10 ottelua ja voitti vaan 1. Tähän lisäksi vielä se, että Kristian Vesalainen, joka hankittiin joukkueen ykkössentteriksi, siirtyi kesken kauden tsekkeihin, niin tilanne näytti todella pahalta. Joukkueen suunta alkoi kuitenkin paraneen Vesalaisen lähdön jälkeen vuoden vaihteessa, ja tämä käänne liittyi 3 asiaan. Ensinnäkin Sami Päivärinta nousi aidosti ykkössentterin rooliin, ja Andrei Hakulinen palasi pitkän loukkaantumisen jälkeen. Tähän lisättynä vielä Cameron Wright, niin tästä kolmikosta tuli HPK:n vaarallisin ketju, joka pystyi sekä pitämään kiekkoa että tuottaan tulosta. Päivärinta ja Wright teki runkosarjassa kumpikin 41 tehopistettä, ja Hakulinen teki 20 otteluun 13 tehopistettä. Wright olisi aika varmasti tehnyt enemmänkin tehoja, mutta pelikiellot vähän hidasti tehojen tekoa. Samalla Kim Saarinen otti selkeän askeleen eteenpäin ja piti HPK:ta erittäin hyvin peleissä mukana. Pudotuspeleissä ekalla kierroksella Lukkoa vastaan HPK puolusti keskustaa tiiviisti, pelasi paineettomasti ja luotti Saarisen torjuntoihin sekä ykkösketjun kykyyn ratkaista otteluita. HPK lähti sarjaan altavastaajana, mutta lähetti lopulta Lukon kesälomille voitoin 3-1. Mutta sitten tuli puolivälierät, ja puolivälierissä Tappara näytti HPK:n rajan. Toki HPK pystyi voittamaan 1 ottelun ja pitämään pelejä tiukkoina, mutta Tapparan syvyys ja kiekollinen kontrolli oli aivan eri tasolla. Viimeistään siinä kohtaa, kun Wright loukkaantui, niin HPK:n hyökkäyksen rakenne heikkeni täysin ja sarja päättyi Tapparalle 4-1. Kaiken kaikkiaan joukkue oli pelillisesti kehittynyt ja se oli vaarallinen yllättäjä, mutta menestys riippui edelleen liian paljon maalivahdista ja käytännössä vaan yhdestä hyökkäysketjusta. Mutta otetaan seuraavaksi katse kohti ensi kautta ja käydään ekana läpi merkittävimmät lähtijät. Merkittävin lähtijä on selvästi Cameron Wright, eli joukkueen paras pistemies ja maalintekijä. Wright teki runkosarjassa 23 maalia ja toi röyhkeyttä, laukaisuvoimaa sekä kyvyn päästä maalintekoalueille. Lisäksi Kiiskinen siirtyi Pohjois-Amerikkaan 17 maalinkauden jälkeen, eli yhteensä HPK menetti Wrightin ja Kiiskisen mukana 40 runkosarjamaalia, joka on lähes 28% koko joukkueen viime kauden maalimäärästä. Puolustuksesta lähti Petteri Nikkilä, Elmeri Eronen ja Kalle Kangas. Nikkilän ja Erosen mukana lähti pois paljon kokemusta, peluutettavia minuutteja ja johtajuutta. Kangas taas oli enemmän puolustava runkopakki, jonka mukana lähtee nuorta lahjakkuutta. Jules Bosk, Markus Loponen, Kai Saarinen, Thomas Karon ja Vili Toivonen oli kokonaisuudessa pienempiä menetyksiä, mutta näidenkin pelaajien lähtö pienentää huomattavasti HPK:n syvyyttä. Kokonaisuutena HPK menetti syvyyttä, johtajuutta, kokemusta, nuorta lahjakkuutta ja kovien peliminuuttien pelaajia. Vahvistuksia oli siis hankittava, joten käydään seuraavaksi läpi, että mitä hankintoja HPK on kesän aikana tähän asti tehnyt. Mielenkiintoisin hankinta omasta mielestä on Connor McEachern, joka teki viime kaudella Hockeyallsvenskanissa 41 otteluun 38 pistettä ja oli ehdolla koko sarjan arvokkaammaksi pelaajaksi. McEachern on liikkuva ja monipuolinen hyökkääjä, joka pystyy pelaamaan keskellä ja kantaa kiekollista vastuuta. Jos McEachern pystyy johtamaan omaa ketjuaan, niin se tarkoittaa, että HPK ei ole enää yhtä riippuvainen pelkästään Sami Päivärinnasta, joka mahdollistaa 2 hyökkäävän ketjun rakentamisen yhden selvästi muita paremman ketjun sijaan. Riski on toki sarjasiirtymä, koska noi Hockeyallsvenskanissa syntyneet 38 pistettä ei takaa varmaa onnistumista liigassa. Sitten on McEachernin viime kauden ketjukaveri Ethan de Jong,
joka on hankittu selvemmin maalintekoon ja suoraviivaiseen hyökkäämiseen. De Jong teki viime kaudella 17 maalia ja yhteensä 34 tehopistettä. HPK tulee saamaan De Jongilta ennen kaikkea laukaisuuhkaa, vauhtia ja kykyä päästä kiekon kanssa vaarallisille alueille. De Jong on uusista pelaajista luontevin ehdokas korvaamaan osan Wrightin jättämästä maalintekoaukosta, ja realistinen onnistuminen olisi 2-numeroinen maalimäärä. Epäonnistuminen taas tarkoittaisi sitä, ettei HPK:lla ole edelleenkään riittävästi viimeistelijöitä. Mutta De Jongin ja McEachernin kemia ei pitäisi ainakaan olla ongelma, joten nämä 2 pelaajaa oli hyvä haku HPK:lta. Kokenein uusin hankinta on Brendan Ranford, joka pelasi viime kaudella Slovakian pääsarjassa piste per ottelu tahdilla tekemällä 51 otteluun 51 tehopistettä. Ranford on todistanut pystyvänsä tekemään tehoja aiemmin Pohjois-Amerikassa ja viime vuosina Euroopassa. Ranfordin kohdalla kysymys on, että pystyykö Ranford johtamaan ylivoimaa ja tuomaan hyökkäykseen rauhallisuutta sekä pelintekovoimaa. Mutta samalla sarjatason vaihtuminen ja ikä tekee Ranfordista riskin, koska jos liike ei riitä liigan tempoon, niin tehokkuus voi jäädä selvästi Slovakian lukemiin verrattuna pienemmiksi. Jonas Oden on uusista hankinnoista kaikista turvallisin, jolta löytyy yli 300 liigaottelun kokemus ja oli muun muassa viime kaudella KK:n hopeajoukkueessa. Oden tuo paljon vauhtia, luotettavaa 2 suunnan pelaamista ja käyttökelpoisuutta useisiin eri rooleihin. Oden ei toki ole Wrightin korvaaja eikä hyökkäyksen uusi ykköstähti, mutta tekee HPK:sta parhaimmillaan selvästi viime kautta kilpailukykyisemmän. Mielenkiintoinen hankinta on Andrej Kukuca, joka teki Slovakian pääsarjassa 13 maalia ja yhteensä 23 tehopistettä. Todennäköinen rooli Kukucalle löytyy toisesta tai kolmannesta ketjusta, jossa hänen pitäisi tuoda suoraviivaisuutta, kamppailuvoimaa ja maalin eduspelaamista. Kukucan kohdalla odotusarvo pitää maltillisena, koska kyseessä voi olla hyödyllinen roolipelaaja, joka tuo hyökkäykseen kokoa ja leveyttä, mutta Kukucan varaan ei kannata laskea merkittävää tuloksentekovastuuta. Puolustuksen näkyvin kiekollinen hankinta on Chad Nychak, joka teki viime kaudella ECHL:ssä puolustajalle erittäin kovat 53 tehopistettä, ja Nychak valittiin myös sarjan tähdistökentälliseen. Nychak on kiekollinen ja luisteluvoimainen puolustaja, joka tuo HPK:hon luotettavaa 2 suunnan peliä, kiekollista erikoisosaamista ja ratkaisukykyä. Nychakilta voidaan eniten odottaa hyökkäyksen tukemista ja isoa vastuuta ylivoimalla. Puolustukseen on hankittu myös Hugo Gabrielsson, joka tulee Hockeyallsvenskanista 32 pisteen kauden jälkeen. Gabrielsson vaikuttaa Nychakiin verrattuna tasapainoisemmalta kiekolliselta puolustajalta, joka pystyy avaamaan peliä hyvillä syötöillä ja liittyy myös hyökkäyksiin. Gabrielsson voi olla puolustuksen tärkeimpiä palasia, mutta häneltäkään ei löydy vielä näyttöä liigasta. Valtteri Piironen on puolestaan erilainen hankinta, joka on pelannut edelliset 5 kautta Pohjois-Amerikassa ja tuo joukkueeseen kokoa, liikettä, fyysisyyttä ja alivoimapelaamista. Piiroselta ei odoteta suurta pistetuotantoa, vaan luotettavaa yleispelaamista ja puolustuspään varmuutta. Maalille HPK on hankkinut Jacob Crespinin, jota ei ole virallisesti vielä julkaistu, mutta on käytännössä varma tieto. Crespin pelasi erinomaisen viime kauden torjumalla Hockeyallsvenskanin runkosarjassa ja kuului koko sarjan parhaisiin maalivahteihin. Crespin on myöhäisempi läpimurto, koska vielä 2 vuotta aikaisemmin Crespin pelasi Ruotsin 3. sarjatasolla, eikä kokemusta löydy vielä Ruotsin korkeimmalta tasolta. Tilastot on toki vahvat, mutta otanta korkeammalla tasolla on erittäin pieni. HPK:n kannalta Crespin pienentää riippuvuutta Kim Saarisesta ja antaa joukkueelle paremman mahdollisuuden jakaa runkosarjan kuormaa. Kokonaisuutena HPK:n hankinnat on erittäin mielenkiintoisia, mutta samalla myös korkeariskisiä. McEachern, De Jong, Ranford, Nychak, Gabrielsson ja Crespin voi kaikki olla merkittäviä vahvistuksia, mutta samalla suuri osa joukkueen uudesta tulosvastuusta annetaan pelaajille, joiden liigataso on vielä todistamatta. Tällä hetkellä HPK:n joukkue näyttää tältä, eli hyökkäys näyttää ainakin paperilla viime kautta leveämmältä. McEachern, De Jong, Ranford, Oden ja Kukuca tuo lisää vaihtoehtoja erityisesti 2 ekaan ketjuun. Sentteriosasto on vahvempi kuin vuosi sitten, mutta samalla Wrightin ja Kiiskisen jättämä noin 40 maalin aukko on valtava. Positiivista on se, että HPK:n hyökkäys ei enää nojaa yhteen ketjuun, mutta sellaista todistettua huippuviimeistelijää ei tällä hetkellä löydy. Puolustuksessa tapahtui lähes yhtä suuri remontti.
Naichak ja Gabrielson tuo kiekollista osaamista, Valtteri Piironen kokoa ja puolustusvarmuutta, mutta samalla Nikkilän ja Erosen kaltaisten kokeneiden pelaajien lähtö tarkoittaa, että uuden puolustuksen on löydettävä kemiansa nopeasti. Kiekollinen potentiaali voi olla viime kautta korkeampi, mutta myös epävarmuutta on enemmän. Maalivahtiosastolla Kim Saarinen lähtee aika varmuudella ensi kauteen ykkösvaihtoehtona, mutta Crespinin hankinta antaa HPK:lle pitkästä aikaa aidon kilpailutilanteen. Jos Crespin pystyy siirtämään Ruotsissa nähdyn tason myös liigaan, niin HPK:lla voi olla yksi sarjan vahvimmista maalivahtikaksikoista. Kokonaisuutena HPK:n kokoonpanosta voisi sanoa, että hyökkäys on leveämpi, puolustus vaikeammin arvioitava ja maalivahtiosasto paperilla vahvempi kuin viime kaudella. Mutta se, että riittääkö tämä nostaa HPK:ta sarjataulukossa ylöspäin, riippuu ennen kaikkea siitä, että kuinka moni uusista ulkomaalaispelaajista onnistuu heti ekalla liigakaudellaan. Valmentajana jatkaa totta kai Mikko Manner, joka on hyvä jatkuvuuden kannalta. Muuten valmennus ei ole muuttunut, kun Olli Hälfors ja Ari-Pekka Selin jatkaa apuvalmentajina, mutta maalivahtivalmentajaksi hankittiin Joni Puurula, joka valmensi viime kaudella Hockeyallsvenskanissa Kalmarissa. Mutta nyt kun kokoonpano on selvillä, niin käydään seuraavaksi läpi HPK:n ensi kauden vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Lähdetään liikkeelle vahvuuksista, ja HPK:n suurimmat vahvuudet on ensi kaudella maalivahtipeli, valmennuksen jatkuvuus ja aiempaa leveämpi hyökkäys. Saarinen ja Crespin muodostaa paperilla laadukkaan kaksikon, ja Manner sai viime keväänä joukkueen puolustaan kurinalaisesti. Hyökkäyksessä ero viime kauteen on se, että vastuuta voidaan jakaa useammalle ketjulle, eikä kaiken ainakaan pitäisi nojata vaan yhteen ketjuun. Mutta riskejä myös on, ja HPK:n kohdalla ne on aika merkittäviä. Wrightin ja Kiiskisen 40 maalia pitää korvata, vaikka suurimmalla osalla uusista hyökkääjistä ei ole vielä näyttöjä liigasta. Myös puolustus on vaihtunut paljon, ja Naichakin sekä Gabrielsonin sopeutuminen ratkaisee, että onko alakerta oikeasti vahvistunut vai ei. Yksi riski voi olla myös erikoistilanteet, koska ainakin ylivoiman on parannuttava selvästi viime kauteen verrattuna, jos HPK haluaa voittaa enemmän otteluita. Entä sitten HPK:n realistinen sijoitus? No tällä hetkellä mä sanoisin, että HPK:n todennäköinen haarukka on suunnilleen 9-14. Jos uudet pelaajahankinnat onnistuu, niin HPK voi nousta 10 parhaan joukkoon, mutta jos maalinteko jää vajaaksi ja puolustus hakee liian pitkään muotoaan, niin joukkue voi ajautua sinne sarjan häntäpäähän. Mutta mitä mieltä te ootte? Onko HPK ensi kaudella jopa potentiaalinen mustahevonen, vai onko kilpailu ensi kaudella liian kovaa HPK:n kokoonpanoon verrattuna? Jätä alas kommenttia. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.